교육 강국 핀란드입니다. 국제 학업 성취도 평가에서 늘 우수한 성적을 받아왔지만 최근 학생들의 문해력에 빨간불이 켜졌습니다. 학생들이 단어를 모르거나 긴 글을 읽기 힘들어해 수업에 지장이 생겼다는 겁니다. Joo, no mä oon ollut täällä 15 vuotta töissä, täällä joustavassa perusopetuksessa ja voi sanoa, että on huomannut kyllä semmoista ehkä just sanavaraston ja käsitteistön ja muuta niin kuin heikentymistä vuosien aikana ja tietenkin... Alun perin motiivi oli se, että lukemisen osaamiserot on Suomessa kasvanut tosi paljon. Sitten me huomattiin, että etenkin nuoret pojat lukee tosi huonosti, vaikka Suomessa yleensä ihmiset lukee aika hyvin. 음악이 흐르고 녹음실인 것 같은데요. 교사, 문학 전문가, 언어 치료사, 래퍼가 함께 만든 핀란드의 특별한 수업입니다. No niin, kuka menee ekana? Nyt Edu, paikka. 읽는 걸 싫어하는 학생들에게 책 대신에 아이들이 좋아하는 랩을 빌려온 거죠. 그런데 랩으로 어떻게 문해력을 높인다는 걸까? Mä oon Edvin, mä oon 15-vuotias. Mä oon täällä Jopo-luokalla. Luta. No sille, jos mä en esim. Osaa tehdä jotain äidinkielisiä juttuja, mä oon mieluummin vaan tee jotain räppiä, kirjoittaa itse jotain tekstiä, ja mä saan siitä jotain korotusta. Joo, se enemmän sanoja vai lukutaito on? Joo, lukutaito on minun paremmin silleen kirjoittaminen yleisesti. Silleen pystyy kirjoittamaan enemmän. En mä lue yhtään vapaa-ajalla. Ainoa juttu, mitä mä luen, on tyyli just jotain biisin nimi tai sit vaan niinku omia kirjoitelmia sanoa. En mä oo silleen ihan innokas lukemiseen. Okei. Okay. Mutta kuitenkin hän sanoi, että hän on lukutaito. Tuntui siltä, että se taso nousi. Mitä mieltä sinä olet? Joo, kyllä se on parantunut. Silleen kyllä se huomaa. Joo, ymmärtää enemmän. Muutenkin pystyy niinku kirjoittaa paremmin tekstiä. Niin... Onko liian hidas? Ei. Koitan olla safe ja koitan tehdä paperia, polttanut paljon, ei pois tulla dementia, jos et kuulu jengi, älä riko tätä energiaa, mulla on paljon töitä, ei oo aikaa, mureskia tehnyt paljon teille, mutta en sano mitä takas. 가사를 읽고 쓰도록 유도하는 것이 핵심. No mä voin kertoa siitä, että miksi tää räppi, sen takia, että jos kysyy tälleen karkeasti luokalta, kuka lukee, kukaan ei nosta kättä, jos kukaan ei lue. Ketkä kuuntelee musiikkia, kaikki kuuntelee musiikkia ja jotka kuuntelee musiikkia, niin minkälaista musiikkia, niin voisiko sanoa, että 99% kuuntelee räppiä. Ja minkälaista musiikkiräppi on? Sehän on nimenomaan tekstilähtöistä tavaraa, siinä on paljon tekstiä. Sen ajatuksen päähän, että he tavallaan niinku, lukevat ja käsittelevät ja analysoivat tekstejä, mutta he eivät niinku ymmärrä sitä, että se voisi olla osa esimerkiksi tällaista. 학생들의 흥미에 맞춘 이런 특별한 랩 수업은 어떻게 시작된 것일까? Hyvä osaamistaso, hyvä lukutaito, hyvät matemaattiset taidot, niin ne on meille myöskin sellainen kansallinen ylpeyden aihe. Kyllä taustalla on se herääminen siihen, että tätä kehitystä on jatkunut jo jonkin aikaa. Eli siinä vaiheessa, kun on tullut useampi PISA-tutkimuskierros esimerkiksi, joissa ne lukutaidot on laskeneet, niin siihen on myöskin... 핀란드는 2021년 국가 문해력 전략 보고서를 발표하며 전 국민의 읽기 능력을 국가적 과제로 보고 체계적인 전략을 마련하고 있습니다.